Terve. No niin. Nyt olisi pitkästä aikaa harvennuskuvio kyseeseen. Ja aletaan nyt muutenkin palaamaan normaaliin päiväjärjestykseen. Tuli uusi tuurikaveri tossa. No on se nyt jo ollut hetken aikaa ja nyt tuli sitten toi vakio ajokone, mikä on nyt aina ajanut perästä, niin se tuli risuajoilta nyt sit meidän perää ja se saa aloittaa tämmöisestä aika makosasta leimikosta. Täällä on vähän aukkoja ja vähän isompi harvennus, että aika jumalattoman hieno harvennus kyllä tehdään. Ja täällä on PEFC-sertifikaatti ja FSC. Täältä jätetään lahopuut kaikki pystyy ja sitten jätetään koivuu tietty määrä pystyy. Et oikeastaan nyt täältä ei paljon koivuja tarvii edes tehdä. Tietysti jos eteen sattuu tulemaan, niin sitten. Aika lailla kaikki koivut saadaan kyllä pysty jättää. Joo, tuurikaveri kanssa tässä ollaan, niin ollaanko nyt vähän yli kuukausi hakattu ja menee kyllä niinku sit ajatukset niin hyvin yhteen, että ihan mahtavaa kyllä niinku hakat semmosen kanssa, kenen kanssa ajatus toimii. Eikä ole tarvinnut nyt tuo ajokoneellekaan mennä. Toi pieni tosta pois, se ei tuo paljon tuo väli enää kasva, kun seuraava on kuitenkin ihan täysin avohakkuu tässä leimikossa. Joo, tuli tossa yksi viesti viime video, että jos se olisi ihan niin negatiivisia toi meikäläisen asiat, mitä mä höpöttelen, ja pakko kyllä myöntää, että niissä on kyllä aika negatiivissävytteisiä juttuja ne ollut, että koitetaan saada vähän positiivisempaa juttua. Ehkä elokapinaan saatan lievästi kritisoida, en tiedä, tässä videossa tai sitten jossain. Joo. Meillä kävi tossa viime viikolla kävi saha porukkaa kävi mettäs vähän kattelee, että miltä tää homma näyttää täältä konepuikoista, millaisilta kohteilta me tehdään sitä puuta ja toivottavasti se oli vähän silmiä avaavaa, että ei se ole ihan, että miltä se puu näyttää siellä lajittelupöydällä ja miltä se näyttää tuo sitten taas täältä näkökulmasta. En tiedä saatiinko siitä mitään irti, mutta toivottavasti oli ihan mielenkiintoinen siinä mielessä, että mä otin tai yhden. Tuli yksi kyytiin, siinä yksi mies ja sanoi, että toi aina kun mä kaadan puun, niin siinä vaiheessa kun puu on tullut
mittapisteeseen, niin tota, sen tarvitsee päättää, mikä puu siitä, tuleeko tukkiin, kuituun ja minkä takia, että sen tarvitsee päättää se niin kuin periaatteessa siinä ajassa, missä mä itse teen päätöksen. Ja no ei se nyt tietysti ole, ei se nyt ole kauhean helppo tietysti itse kaatelet satoja tuhansia puita vuodessa, niin se on ihan semmoisen, ketä ei ole ikään niin päätöksiä joutunut täällä semmoisilla nopeuksilla tekemään, niin eihän se nyt tietysti onnistunut. Oli ihan mielenkiintoinen, että sai vähän perspektiiviä, kuin nopeasti se päätös tarvii tehdä, että tästä tulee tästä. Tai mä en tiedä nyt tuleeko tästä nyt omasta hommasta yhtään mitään, mutta vähän sai perspektiiviä. Ja tuo vettä on tullut kun siitä aina noista ilmoista tullut meltottua, niin jos ei nyt melttoisi negatiiviseen sävyyn, niin sanotaan nyt vaan, että vettä on tullut. Kyllä eilen sai pyyhin olla aktiivisessa käytössä. Ruvetaan, että tämä päivä olisi vähän parempi siinä suhteen. Se tarvii ottaa sieltä nyt pois. Tähän meidän koneeseen laitettiin nyt ne uudet syöttörullat, mitkä tähän on pitänyt jo oikeastaan monta kuukautta laittaa. Nyt ne tähän just vasta laitettiin. Ei tarvii enää miettiä, että lähtis puuton rullien väliä. Kyllä niin piru hienosti kyllä menee. Mä en FS:t ja Pepsiin. Jos mulla olisi omaa vettää, niin mä kyllä tuntuu niin pöhköltä, että jättää kuolleet kuin pystyy. Ja muuta, mitä siihen tietysti liittyy. Niin. No, sillä lailla tehdään ohjeet sanon. Ylläri verkko käy putsaamassa nyt. Näyttää huriseva siellä aika kovaa tahtia, mutta ehkä tää puhe nyt tästä kuuluu. Sen verran kun sit täytyy. Tuo pystykuiva laitetaan. Tonne, niin ei tarvi ajaa yli. Tuossa yhdellä videolla, siitä on nyt aikaa kun mä sen videon tein, se oli ennen kuin nämä koneet tuli, niin kysyin noita vinkkejä, niin siinä oli yksi vinkki noista spiraaleista, yksi kaveri laittoi, että vaihtakaa ne ja nämä ja nuo. Ja kysin sillä lailla
taisin sanoa viime videossakin, niin kyllä toi noiden letkujen spiraali, niin kyllä se olisi tarvinnut vaihtaa silloin heti kättelys. Ja sit patentti tarvii tehdä noilla ampiaisilla. Ampiaisilla niitä tulee tuolta hytin alta tai hytin takaa. Mut onko nyt 3 vai 4 kertaa onko nyt ampiainen niitannut, että itse asiassa silloin kun oli tätä sahaväkeä, niin silloin niittas yksi ampiainen just silloin kun tää kaveri oli kyydissäkin. Suoraan tohon kaulaseudulle, että onneksi nyt en oo mikä, tai en oo allerginen, että ei nyt siitä mitään nyt tullu, mutta on se ärsyttävä. Pitäisikö ne laittaa noin? Tai en mä noit valoi viitti, se häikkii niin paljon. Et siinä on Jontikan suunnittelija oli käynyt pieni käpä, että vähän tiheämpää verkkoa se olisi siinä heittää. Tällainen tupakkimiehen, niin ei tule paljon tupakkia kyllä poltettua, kun niitä ampia siitä osa pörrää. Hiljainen hetki, mitä ei saisi näillä videoilla tulla, että niinku koko ajan keksii puheenaihet. Tarvitsee vähän keskittyä tähän tekemiseen, niin välillä nyt tulee pakosti hiljaisia hetkiä. Tai no ei nyt pakosti, jos on juttumies, mutta jotain muuttuu männiköks näköjään. Tää on kyllä, no se mänty ei oo kyllä ihan, ei oo näin hyvää tai ei oo näin laadukasta. Siinä on vähän jo mutkaa tuossa männys, mitä tuonne vastaan tuleekin. Tästä helpompaa harvennusta no ei oikein pysty etsimään. Tää nyt on paikotelle tulee otettu vähän liikaa, paikotelle vähän liian vähän. Se on vähän millaista, minkä kokosta, tai no ei se nyt, mä en tiedä onko otettu liian vähän tai liian paljon, mutta katsotaan, että sopivasti. Jontikal tuli tuohon johonkin uuteen uusi päivitys niin sanotusti kouriin. En tiedä mitä hyötyy siitä sit on, ettei koura pääs pyörähtää ympäri. Mä en tekee tästä pyörittää ympäri. Tai no, rehellisuuden nimestä, niin kyllä sitä nyt itsekin tuli vanhas firmas varmaan muutama letku tai tulikin pyöritettyä paskaksi, ettei sen puoleen. Kyllä siitä kun tarpeeksi vittuiltiin, niin kyllä sekin sitten loppui. Tai no ei sen, mä en tiedä oliko nyt vittuilu. Ainakin jäi mieleen sillä tavalla, ettei alko letkurikot vähemmän. Kello on nyt vähän, ei ole vielä ihan 6 kelloa ja täällä on nyt jo aika hämärää täällä harvennuksessa. Kyllä tuolla avohakkuut kun tekis, niin ei tarvitsisi
ei tarvitsisi valoja kanssa vielä pelailla, mutta kyllä mä tykkään. Ja valot, hyvät valot on olemassa, niin kyllä mä tykkään niitä käyttää. Käyttää, tuossa muutama kaveri kanssa juteltiin. Niin tuo. Muutama on sellainen, että sit vasta kun on pakko, niin käyttää. Ja joku laittaa sit vähänkin, kun alkaa hämärtää. Ja no niin monta tyyliä, kun on tekijääkin. Mut itse kyllä käytän nyt, kun tähän laitettiin toi lisävalo vielä tonne toimimaaton katolle. Kyllä tällä harvennuksessa on ihan kätevä, kun ei sitä valoa kuitenkaan täällä keskellä korpea liikaa ja nyt kun tuota vettä tulee. Se on ihan hyvä. Ehkä tuohon elokapinaan, niin kuin sit sanoin, niin en rupea nyt sen enempää kyseisestä pöhkölafkasta tuo melttoomaan. Muutamia videoja kattelu, kun yksi tahvo liimasi itse pikaliimalla ikkunaakin. Siinä saa isä ja äiti ylpeitä tyttärestä. Samallaan niin kuin vähän meni, tai no makuni on mennyt Yle uutisointiin jo monta vuotta sitten, mutta siellä oli Yle toimittaja tanssi, mitä liian ripaskaa mahtoi tanssiin. Yle mikki kädessä siellä elokapinoitte se aset. Ei nyt ihan niin kuin mun mielestä. Kuitenkin jokainen me joudutaan maksaa Yle veroja. Sen pitäisi olla niin kuin ihan täysin sellaisia ne uutiset, että ne ei olisi minkään tietyn aiheen puolustajia tai vastustajia. Ehkä sen enempää nyt siitä aiheesta. En jaksa meltot, kun siitä rupeaa vaan verisuonet sen verran paljon punottaa, että parempi kuin ei. Ei siitä rupee melttoomaan. Mahtava oli. Tuo tuli järkyttävän paljon kommentteja siihen yhteen videoon, kun sanoi, että nyt loppu videoiden tekeminen. Ja no kyllä se siinä nyt oli vähän semmonen, että ehkä se nyt olisi tarpeeksi, mutta huonoa työmaata ollut, niin ehkä se olisi voinut loppuakin. Toi. Tehdään näitä tämmöisellä jonkinnäköisellä tavalla. Pikkujoulu aika alkaa olemaan käsillä. Satakuntaa tällä hetkellä, jos vaan vähänkään uutiset pitää paikkaansa. Nyt tää olisi kauhees leviämistahdissa tää paikka. Ja oliko Satakunnassa, olisikohan täällä joku 80 000 ihmistä ja millain, mikä se luku nyt mahtoi olla? Siis alle 1000 nyt kuitenkin tartuntoja. Ja en nyt muista kyllä nyt sit yhtään. Se on hyvä sanoa näitä lukuja, kun vittu kun ei muista yhtään tätä aikaväliä. Voisiko se olla koko korona-aikana se 800? Et olisiko siitä nyt sit, no en tiedä, tarkistakaa jostain jos jaksatte, mutta siis 80 000, vaikka siellä olisi 1000 ihmistä saanut tartunnan kuukauden aikana. Jos Suomessa, kun täällä Satakunnassa on 80 000 ihmistä ja nyt toitotetaan, että sairaanhoitopiirit ja nämä, että ei ole tehohoitopaikkoja. Siellä on keskussairaalas Porissa, niin olikohan siellä ollut he jopa 10 tehohoidossa? 10!
ja alkaa olemaan resurssit täynnä. Ei nyt perkele ihan mene yksi yhteen. Tommonen satana puulaakin, mikä joku keskussairaalakin on, niin kyllä se nyt järjen mukaan enemmän tarvii porukkaa saada mahtumaan. No tietenkin, mikä on aivan täysin ymmärrettävää, ja mä ihmettelen suuresti, että yksikään sairaanhoitaja, lähihoitaja, lääkäri, ihan ketä vaan, no lääkäreillä, mä en tiedä millaisia palkkoja on, mutta ihmettelen, että millai sairaanhoitaja ja näitä töitä jaksaa sillä palkalla tehdä. Mä en tiedä päivääkään. Ja sit sä oot kuunnella vittuilua pomoiltettua, nyt on tehty tää ja tää vääriä. Sä oot kuitenkin... mä en tiedä millain sairaanhoitaja henkiä pelastelee, mut lääkejaot... Joo, se oli pystykuun. Lääkejaot ja kaikki nämä, ettei siinä nyt tarvii antaa, mikä tää Aino Nykoppi oli, ketä niitä vanhuksia hengiltä päästeli. Niin kyllä sekin nyt vähän kertoo, että kai siinäkin nyt joku, no se nyt oli aika taitavasti tehnyt niitä juttuja, sumuttaa, osannut puhua itsesi hyvin pois niistä. En ymmärrä kyllä näitä. Ihmisiä, ketä jaksaa sitä työtä vuosikaudesta tai vuodesta toiseen tehdä. Tsemppiä niille. Kyllä palkankorotus, jos joku palkankorotus tarttisi, niin kyllä ne olisi lähihoitajat, sairaanhoitajat, laitostyöntekijät. Ja miksei siivoojakin ihan joka paikassa kerran. Kyllähän me hukuttaisiin, hukuttaisiko me täällä maaseudulla paskaa, mutta tossa oli muuten hyvä, kävi Vantaalta pariskunta hakemassa trampoliini. Ei trampoliini, mutta kiipeilytelineen meiltä kotoa. Se oli hyvä, se nainen sanoi, että ai täällä on niin oikein, täällä asuu oikein ihmisiä. Mä asun siis Ulvilassa, ja toi se kertonee aika paljon kyseisestä plantaasista. Ukko vielä totesi perään, että mahtaakohan täällä oli jotain ruokapaikkaa niin kuin 50 kilometrin säteellä. Sitten mä sanoin, no kyllähän tuossa Pori on, että eiköhän sieltä joku kuppila löydy. Niin sanoin, että niin juu, sielläkin on varmaan jonkin verran asukkaat. Voi Jeesus. Kyllä meinasin sanoa, että pitäisikö nyt kuitenkin jättää tää kiipeilyteline tänne ja pysyy vaan siellä asfaltitasolla niiden mukuloiden kanssa. Se oli siis lastenlapsilla ostamassa tätä kiipeilytelinettä. Meinas muutama nauru. Pyrähdys siin tulla. Joo. Ulvilassa on myös ihmisiä. Sitä en tiedä kuin viisait on, mut kyllä nakkilalaiset, kieltä mä olen nakkilalaiset. No niin, nyt mä saan ne kiveen. No, ehkä mä nyt tämän puhutin. Nakkilas kotosin, on kai ne nakkilalaiset vähän. Vähän nyt viisaampia ulvilalaiset. Lattomerkin, eikö se nyt ole kuitenkin aikoina sen enempää nakkilaa kuulunut? Mä en tiedä, minkä takia Ulvilais on kaupunki. Saisi liittää Poriin mun puolesta.
Joo. Tää oli tämmönen minne video. Mä käyn vaihtaa teräketjun ja heittäkää kommenttia kaikesta turhasta. Sellaista. Jatketaan. Moro!